Hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa Kirahubin tietoiskuun. Tänään aiheena dronet vähähiilisessä rakentamisessa ja meillä on täällä myös Forum Viriumin puolesta väki paikalla, Heidi Heinonen mukana, joka kertoo vähän hankkeesta enemmän. Ja sen jälkeen siirrytäänkin paneelikeskusteluun, jossa aiheen asiantuntijat eri näkökulmista tulee vähän keskustelemaan, että miten droneja voidaan rakennetusympäristö hyödyntää. Mutta sitä ennen muutama saatessana vielä yleisiä tiedotuksia tähän alkuun, eli meidän VDB-tapahtuma on laajentunut tänä vuonna koko vuoden mittaiseksi, ja tapahtumia tulee kuukausittain lähes tulkoon tässä alkuvaiheessa, eli siellä on nyt avautunut Call for Proposals, jossa pääsette esittämään omia aiheitanne mukaan sekä sinne päätapahtumaan että näihin ennakkotapahtumiin, jotka tänä vuonna kulkee Community Sessions nimellä. Toinen huomautus tähän alkuun on vielä se, että meidän tila, josta tänään tätä lähetystä striimataan, eli Urban 3 täällä Marjanolla ykkösessä, niin avajaiset on tulossa 18.3. etäyhteyksiin. Nämäkin tällä kertaa järjestetään, mutta tervetuloa linjoille kuuntelemaan, että minkälaisia ratkaisuja meillä täällä tilassa on, mitä kaikkea tilassa voi tehdä ja miten saatte oman osaamisenne tätä kautta esille. Mutta vielä viimeisenä vähän tähän lyhyen introon on se, että meillä on tulossa totta kai seuraava tietoisku. Näitä lähdetään perjantaisin täältä Urban 3:sta ja silloin Platform of Trustin puolesta Vesa Ilmarinen tulee kertomaan, miten me tehostetaan meidän tiedon virtausta rakennetun ympäristön eri osissa, pystytään luomaan entistä parempaa kiinteistöjen rakentamisalaa tätä kautta. Mutta nyt luovutan Heidille puheenvuoron, lyhyet saatesanat Forum Viriumilta ja sen jälkeen edetään paneelikeskusteluun. Hyvää huomenta omasta puolestani. Olen siis Heidi Heinonen Forum Virium Helsingistä ja toimin tällä hetkellä projektipäällikkönä hankkeessa nimeltä Vähähiilisyyttä tukevat dronepalvelut ratkaisut Etelä-Suomessa. Tasan vuosi sitten itse asiassa käynnistimme yhteiskehittymistyöpajojen sarjan tässä samassa Urban 3 tilassa. Silloin tämä tosin oli vielä osittain työmaata. Hienoa, että nyt päästään vihdoinkin virallisesti kahden viikon kuluttua avaamaan nämä tilat. Silloin käynnistimme tosiaankin yhteiskehittymistyöpajojen sarjan ja keskustelimme tuossa ensimmäisessä tilaisuudessa aiheesta dronet vähähiilisen yhteiskunnan mahdollistajina yhtenä sellaisena ratkaisuna. Kevään tapahtumasarjan myötä käynnistimme syksyllä drone-lentokokeilut, joissa pääsimme testaamaan 8K-resoluutioista 360-asteista kuvaa 5G:n välityksellä. Matkan varrella on tullut useita ratkaisuja vastaan, joissa droneja hyödynnetään rakennetussa ympäristössä. Ja siksi olen erityisen iloinen tänään, että teemme yhteistyötä niin Kirahubin kanssa kuin usean alan toimijan kanssa. Nyt siis annan puheenvuoron Samille ja meidän panelisteille. Kiitos. Hyvä. Katsotaan vielä, että täällä mikki toimii hyvin. Meillä pieni muutosjärjestelyihin. Kaksi panelistia on paikan päällä ja yksi täältä etäyhteyksin mukana. Käydään lyhyet esittelyt tässä alkuun ennen kuin mennään päivän aiheeseen tarkemmin, niin annan Markolle ensimmäisenä puheenvuoron. Ole hyvä, kerro Marko, kuka olet ja mistä tulet? Ja terve, Marko Raila, Tietoa Finland Oy:stä. Tehdään kiinteistörakennusalan digitalisaatioon liittyvää, eli tarkoitus sujuvoittaa ja parantaa tuottavuutta suunnittelu rakennustoiminnassa ja tietomallintaminen, digitalisaatio, näitä menetelmiä. Hyvä. Ja sitten vielä laidasta, ole hyvä, Kari iForsightilta. Mitä teette? Joo, Hirviäinen Kari iForsightilta ja olen yhtiön perustaja ja toimitusjohtaja. Me kehitetään ja toimitetaan tämmöistä erittäin modernia tietoon perustuvaa tuotannonohjausjärjestelmää rakennustoimialalle. Ja siinä on niinku kaksi tämmöistä niinku pääotsikkotason niinku ratkaisuosa-aluetta. Toinen on datan keräys työmaalta. Se on konseptoitu tämmöiseen erittäin skaalautuvaan muotoon digi-insinööripalveluksi. Ja kerätään dataa työmaalta hyvin
monimuotoisesti, eli siellä on niin kuin olosuhdedataa, kiinteät kamerayhteydet, 360-dataa, drone-dataa ja objektien niin kuin paikkatietoa, työntekijät, materiaalit ja työkalut. Ja se on semmoinen 50 gigatavua per viikko per saitti. Ja sitten toinen puoli on tämä teknologia, mikä me ollaan kehitetty, että sovelluskehitys ja siinä me tarjotaan niin kuin oikeastaan koko kaikille projektin osapuolille niin kuin täysin läpinäkyvä tilannekuva työmaasta ja ollaan kehitetty erilaisia työkaluja aina sinne työmaan toimihenkilöille ja aina sieltä tilaajalle saakka. Ja meillä on teemana niin kuin rakennusalan tuottavuusongelman ratkaiseminen niin kuin laadusta ja työturvallisuudesta tinkimättä. Että tämmöisiä niin kuin toiminnallisuja ja ratkaisun osa-alueita siinä on. Ja ollaan niin kuin yrityksenä kasvu- ja kansainvälistymisvaiheessa, että toiminta on käynnistetty jo semmoisessa 9 maassa. Hyvä. Kiitos Kari. Ja seuraavaksi testataan meidän etäyhteydet. Lauri on työmaalla, vähän vaarallisesti asemoitunut tuonne nosturin nokkaan, mutta kuuleeko Lauri meidät ja katsotaan vielä, me kuullaan Lauri. Eli Lauri Hartikainen Pointskedeltä, tervetuloa mukaan. Kiitos, kuuluuko sinne vielä? Ainakin etäyhteydet täältä Tornista pelittyvät. Hyvin toimii. Mä pahoittelen, mulla on tosiaan koronajuttu aamulla välähti, joten siksi täällä etänä, että mulla piti olla paikan päällä. Mutta mä oon tosiaan Lauri Hartikainen, edustaa Pointskene Oy:tä. Ja Pointskene on rakentamisen tietopalvelu ja tilannekuvapalvelu, ja me ollaan keskitytty käytännössä tuon infrarakentamisen puoleen ja sen tiedonkeruun demokratisoitumiseen ja sitten tämmöiseen niin kuin datan omistajuuteen tai datan kytkemiseen, datan toimitusketjuihin näissä rakennushankkeissa. Ja mä oon kanssa, niin kuin Karikin tuossa, niin on Pointskenen perustaja ja toimitusjohtaja. Toinen perusteista firma on 7 vuotta vanha. Meitä on 8 henkeä tällä hetkellä ja meillä on vähän samanlainen kansainvälinen ja kasvuhakuinen moodi päällä. Joo, tosiaan tässä mä laitin tuommoisen taustamateriaalin tuonne vähän puheen taustaksi, niin ehkä tulee semmoista hahmotusta. Eli tarjotaan nimenomaan tähän hevimmän rakentamisen digitalisaation palveluita. Pyritään hyödyntämään näitä demokratisoituneita tiedonkeruumenetelmiä ja eri sensoriikkaa ja sitten tarjoamaan tilaajille, urakoitsijoille pääsyä ja mahdollisuutta hyödyntää sitä dataa ja heidän eri toimintaympäristössä. Eli se mitä me tehdään on käytännössä, me kytketään tilaajan tai sanotaan, että urakoitsijan ja tilaajan lähteestä tulevaa dataa kytketään siihen niin urakan ja hankkeen hyödyntäviin työkaluihin. Ja me toimitaan tämmöisenä niin viimeisen mailin datan toimittajana. Ja ollaan huomattu, että se kasvupolku meidän asiakkailla tietysti on ollut, että käytetään joitain digitaalisia ratkaisuja, todellisuusmallintamista, drone-mallinnusta, jne. Tässä työnohjauksessa, mutta tietyllä tavoin tätä päätyy vain siiloihin. Sieltä näkee hävisiä ruudulta noin vielä minun slaidit. Voidaan keskustelussa mennä vielä tarkemmin, Lauri, niihin slaideihin, jotka sieltä ehkä jäi näkymättä, mutta tässä tuli jo esittelyissä ne lyhyesti, mainitsitte, että droneja käytetään, mutta voitaisiin vielä syventää keskustelua vähän siihen, että mihin niitä käytetään, mitkä dronejen hyödyt on eri käyttötapauksissa meidän alalla, ja voisin laittaa vaikka Markon ensimmäisenä vastaamaan, että miten teille näyttäytyy droneen käyttö ja droneen hyödyt, ja mennään vaikka rinkiä samassa järjestyksessä sitten, että Kari ja Lauri jatkaa. Joo, toivottavasti liittyy tuohon, eli me toimitaan tuossa luotettavia lähtötietoja rakennushankkeisiin, korjausrakentamiseen ja pääosin talorakennushankkeisiin, mutta myös infrakaupunkisuunnittelu lähtötiedoksi. Ja meillä se dronen käyttö on fotogrammetriaan, eli kuvataan
kohteita, tuotetaan niistä fotogrammetrisesti pistepylimalleja, pintamalleja, joita käytetään sitten inventointimallintamisen lähtötietona ja suoraan sellaisenaan sitten suunnittelun esimerkiksi tämmöisen arvokohteiden nyt rakennushistoriallisten arvojen tutkimiseen ja selvittämiseen suunnitteluun. Siinä oikein hyvä väline ja tonne esimerkiksi noihin työmaadokumentaatioalueiden kuvausta, seurantaa, semmoista tehdään. Ja sitten toinen mitä tähän visualisointeja ja markkinointivisualisointeja sitten esimerkiksi kaavoituksen tueksi tai asian esittämistä, visualisointia siitä, mitä siellä suunnittelut, niin siihen ilmakuvia ja niiden sovituksia siihen ympäristöön. Ja yksi tämmöinen ihan tuore sovellus on, niin kun rakennetaan uutta kohdetta, että mitä sieltä näkyy, parveke näkymä työkalu, tästä keksiä varmaan joku parempi tuotennimi, mutta eli kohteessa parvekkeelta, mitä sä näet siitä, 10. kerros, 6. kerros, 14. kerros, tuossa olisi Pasilas kohde just, missä se tulee sinne kortteliin, jota ei ole vielä rakennettu työmaana se paikka, niin siinä kun uusi kohde, jota on rakentamassa, niin Näet sieltä, että ostaja näkee, että hei, kannattaako minä ostaa 8. kerrosta vai 10. kerroksesta, että onko ne naapuritalot siinä näkymä kaupungin ylitteistä, kun se on valmis se homma vai ei. Niin tässä on nämä niin kuin droneen käyttö, niin lyhyesti pääosin se fotogrammetria on niin kuin se suurin alue, mitä tehdään tällä hetkellä. Tässä vielä kun päästään aiheeseen tähän vähähiilisyyden syvemmälle, niin tuossa tavallaan tuo yksi keissi, mitä sanoit tuosta, että miten tässä ajan hetkessä kuvataan näitä eri näkymiä, niin se vaatisi jonkunlaista rakennelmaa, jos nykyisillä tai niin kuin perinteisillä kameratekniikoilla sitä tehtäisiin. Dronella se on ehkä helpompaa sitten tässä vaiheessa, ja samantyyppisesti niin kuin tiettyjä asioita poistuu ketjuista, kyllä, kun dronella kyllä päästään tekemään. Joo, meillähän tuo drone-homma lähti liikkeelle siitä, että ennen kuin ne oli niin kuin käyttökelpoisia työkaluja, niin siellä oli nosturi. Haluttiin saada niitä näkymiä sieltä tai haluttiin saada dokumentoja. Toinen on, että toi fotogrammetri, että miksi sitä tehdään niin kun fotogrammetrisesti, niin rakennusten niin kun julkisivujen yläosat, katot, niin tämmöiset vaikeapääsyspaikat, niin niitä ei niin kun pääse mittaamaan millään muuten. Niin tämä on niin kun selkeästi, että aikaisemmin sinne piti ottaa nosturi paikalle ja mennä sitten laserkeilaamaan tai rakentaa telineitä. Tai sitten ne jää vain dokumentoimatta ja sitten siinä tulee taas suunnitteluun, joudutaan tekemään huonommilla lähtötiedolla, jolloin tulee asioita, jää niin kuin riskejä sinne, jotka taas johtaa ehkä siihen, että joudutaan tekemään uudestaan. Ne suunnitelmat ei pidäkään paikassa, ne on rakennettavat. Niin tämä on selkeästi niin kuin sellainen etu. Ja sitten se on niin kuin dronella tehtävissä huomattavan nopeasti, että se siinä niin kuin muutamassa tunnissa tekee aikamoisen kohteen päivässä käytännössä melkein minkä tahansa rakennushankkeen niin kuin ulkopuolisen dokumentoinnin, joka on keilmalla, tai varsinkin jos joutuu sitten lähteä sieltä jotenkin muuten niitä kartoittamaan, niin siinä menee paljon aikaa. Joo. Mitenkä Kari iPhone-saitin osalta täydennettävää näihin Markon huomioon? Joo, no jos mä kerron, niin kun, mitä tuossa meidän ratkaisussa, miten hyödynnetään. Meillä tosiaan niin kun drone-lennot tapahtuu jatkuvasti viikkotasolla vakiona. Jokaisella työmaalla digi-insinööri suorittaa drone-lennon yhtenä datankeräystapana. Ja järjestelmässä sitten siitä datasta päivittyy työmaakartat, 3D-kuvamalli ja pistepilvi. Ja sitten sitä pystytään niin kuin hyödyntämään tilannekuvan muodostamiseen. Voidaan verrata, että miten niin kuin rakentaminen on edistynyt näin niin kuin visuaalisesti. Eri viikkoja valita historiasta ja niin kuin nykyhetkestä. Sitten mittaukset voi tehdä etänä. Eli pituudet, korot, neliöt, kuutiot. Siitä muodostuu myös niin kuin tämmöinen vertailukohta suunnitelmiin. Eli järjestelmään voidaan laittaa suunnittelulayereita projektista, vaikka tasokuvia, ja verrata siihen todelliseen tilanteeseen ja havaita mahdollisia poikkeamia. Ja tietysti koko projektista syntyy dokumentaatio, että voidaan palata niin kuin ajassa taaksepäin, jos on joku asia, mitä pitää selvittää ja näin poispäin. Ja tietysti se niin kuin, drone muodostaa myös niin kuin,
sen niin kuin läpinäkyvyyden työmaille, jota ei ole niin kuin perinteisessä niin kuin rakentamisessa koettu. Ja mitä se meillä tarkoittaa, niin meillä on esimerkiksi Keilarannassa tuossa rakennustuotannon valvomo, ja meidän niin kuin henkilökunta, digi-insinöörit, istuu siellä niin kuin tehtaan valvomossa ja voi tuottaa palveluita, vaikka esimerkiksi Intian työmaalle, joka on paraikaa tuossa käynnissä, niin he tuottaa palveluita Intiaan. Eli tämä muodostaa, niin kuin, Drone on yksi data-osa-alue, joka muodostaa myös niin kuin meidän tapauksessa ihan tämmöisen niin kuin vientimahdollisuuden, palveluvientimahdollisuuden, että näin. Kuulostaa hyvältä. Lauri, mitäs teidän näkökulmasta PointScanen osalta jatkoja edellä tuotuihin käyttötapauksiin droneen osalta, ja voit vaikka lopuksi vielä lähteä liukumaan sinne vähähiilisyyden suuntaan, jos sieltä tulee joku semmoinen case-esimerkki mieleen, mitä te olette havainnut teidän toiminnassa tai muutenkin. Joo, tosiaan niin kuin mä tuossa mainitsin, me ollaan enemmän fokusoitu tuonne niin kuin infran rakentamiseen, tiet, kadut, radat, satamat, väylät, ja siellä aika paljon tämä niin kuin massa, tasapaino, massojen hallinta, määrien hallinta on niin kuin olennaisessa osassa sitä urakan niin kuin taloudellista menestymistä, logistiikkaa ja työmaan niin kuin järjestelyjä, vaiheistuksia. Niin siihen just nimenomaan, mitä Karikin tuossa sanoi, toi säännöllinen tieto, jota voidaan kytkeä sitten erinäisiin niin kuin osatehtäviin, onko nyt vaikka työaikaiset rakenteet, eli kun tehdään vaikka jotain uutta katua, niin yleensä tarvii se olemassa oleva tieväylä tai katuväylä, mikä siellä vieressä kulkee tai mikä siitä, että harvoin kun tehdään ihan neitä, nykypäivänä näin, harvemmin tehdään neitseelliseen maahan näitä, että kaikki tapahtuu urbaaneissa ympäristöissä tai ainakin semi-urbaaneissa, jossa se olemassa oleva liikenne tai olemassa olevat reitit, kulku tulee optimoida johonkin niin kuin väliaikaisiin paikkoihin. Niin tämmöisen työnaikaisten järjestelyjen työaikaisten rakenteiden suunnittelu, optimointi, sitten myös ihan liikennejärjestelmien viestintä. Eli meillä on useampikin hanke tuossa käynnissä, muun muassa nyt on juuri lähdössä lähtenyt käyntiin tuo Kasin katutyö tuossa Helsingissä, niin meidän tämmöinen hankekarttapalvelu on siinä käytössä, ja se menee varmaan tuotantokäyttöön tässä lähipäivinä, kenties tänään, jossa siis nämä niin kuin liikennejärjestelyt on, niin kuin viestitään ja suunnitellaan tämän niin kuin päivittyvän dronedatan avulla. Ja sitten vähähiilisyyteen liittyvää asiaa, että kun tosiaan mainitsin tästä infrapuolen keskittymistä, niin siellähän on vahvassa nousussa tämä niin kuin mallipohjainen rakentaminen, eli koneohjausjärjestelmät, jotka on niin kuin, nämä niin kuin maansiirtokoneet on varustettu koneohjausjärjestelmiin, niin sitä varten tarvitaan myöskin niin kuin, tietoa siitä nykytilasta ja siitä muuttuvasta nykytilasta, että voidaan niitä koneohjausmalleja sitten tuottaa aina sen hankkeen edessä. Ja sitten se, mikä vähähiilisyyskomponentti tässä voisi olla tai tulisi olemaan, on sen niin kuin työn autonomia. Eli näkisin, että dronet ja muut liikkuvat kartoitusmenetelmät niin pystyvät tuottamaan sellaista informaatiota, jota voidaan käyttää tulevaisuudessa tämän työmaan niin kuin autonomisten koneiden operoinnissa ja sen työn optimoinnissa, seurannassa ja näin ollen niin kuin tehostaa sitä kohtuullisen pakokaasuintensiivistä toimintaa. Ja sitten tämä on niinku yksi semmoinen selkeä vähähiilinen kulma on tämä niinku autonomiset työkoneet ja kenties sitten nekin voidaan laskea droneiksi sitten, vaikkei ne lennäkään, niin liikkuvia robottikoneita silti. Kyllä. Hyvä esimerkki tästä ja ehkä palaisin vielä seuraavaksi vähähiilisyyden osalta. Kari mainitsi tämän Intian tehtävän työn, niin ilmeisesti tässäkin näkökulmasta niin palveluiden tuotantoketjusta jotakin katoaa, jolla voi olla hiilipäästöihinkin vaikutuksia. Kyllä.
Me ollaan niin laskennallisesti arvioitu tämmöisen niin perussuomalaisen rakennustyömaan osalta, niin kun rakentaminen puhtaimmillaan pitäisi olla materiaalien asentajien virtaa aika- ja paikka perusteisesti. Ja kaikki muut pitäisi poistaa sieltä, jos ajatellaan tämmöisen teollistamisen niin kuin lähtökohtaa. Tällä meidän ratkaisulla, jossa niin kuin drone on osa, niin on laskettu, että semmoinen 1220 kiloa pystyttäisiin niin kuin poistamaan CO2-päästöjä. Sillä on niin kuin projektikohtaisesti alkaa olla niin kuin merkitystä. Ja jos me ajatellaan sitten kansainvälistymistä, ajatellaan vaikka suomalaista yritystä, tässä tapauksessa meitä, niin me ollaan niin kuin vuoden aikana menty 9 maahan, solmittu kumppanuussuhteet ja siellä on toiminta lähtenyt käyntiin meidän konseptin ja teknologian mukaisesti. No, miten dronen merkitys niin kuin tässä yhtälössä on? Se on niin kuin yksi osa-alue siellä, mutta se on niin kuin merkittävä osa-alue kuitenkin, joka mahdollistaa palvelun tuottamisen etänä. Tietysti tässä ajassa niin me ei olla lennetty näihin maihin. Neuvottelut tapahtuu etänä ja palvelun tuottaminen etänä. Et kyllä nähdään, että niin kuin dronella on merkitystä, mutta se niin kuin laskennallinen merkitys on erittäin vaikea yksittäisenä. Mutta projektikohtaisesti, kun päästään niin kuin siihen, että mahdollistetaan useiden niin kuin projektiosapuolien etätyö aidosti, voi tehdä omia työtehtäviä siellä työmaalla etänä, niin kyllä sillä merkitystä on. Joo. Ja jotta ne laskentamallit saadaan kohdilleen, niin täytyy laajentaa vielä niitä käyttötapauksia, mitä meillä on droneen osalta, ja siinä samalla, kun pidetään muistissa se, että tarkastellaan niitä kestävyysvaikutuksia, oli ne sitten niin kuin sosiaalisesti ihmisten tapaan tehdä työtä, vaikka tehdään etänä, niin se voi tiivistyä tämän tyyppisellä ratkaisulla, mitä droneissa on, mutta et siihen varmasti menee aikaa, mutta se täytyy pitää mielessä, että yhtenä tapana arvioida meidän toimintaa kira-alalla ja laajemminkin, niin on se, että seurataan niitä päästövaikutuksia. Miten Marko, teidän tietoon toiminnassa, ainakin tuossa mitä äsken kuvasin, niin se mitä tuotetaan suunnitteluun lisätietoa, niin se pystyy vähän hoksauttamaan ihmisiä ehkä siellä aikaisemmassa vaiheessa siitä, että voisiko ehkä jotain tehdä toisin, eli sillä on tämmöinen välillinen vaikutus, mutta tuleeko mieleen muita tämmöisiä niin vähähiilisyyteen ehkä suoremmin vaikuttavia asioita droneen osalta? Kyllä siinä varmaan se niin kuin isoin vaikutus on, että on paremmat lähtötiedot ja kun suunnittelu tehdään tietomallintamalla, niin ne suunnitelmat on paremmin rakennettavissa ja arvioitavissa ja silloin niin kuin se uudelleenrakentaminen ja niin kuin tavallaan turhan tekeminen niin vähenee siellä. Ja tietysti tuommoinen, että kun on hyvät havainnolliset lähtötiedot tietomallin muodossa, pistepilvet, erilaiset pintamallit ja dokumentaatiot, niin se vähentää sitä työmaalla käyntiä. Tämähän on tietysti niin kuin isossa mittakaavassa pieni asia, mutta kyllä se niin kuin kertautuu joka hankkeeseen, että se kulkeminen yleensä niin kuin vähenee, niin kyllä sillä joku vaikutus varmasti on. Kyllä, ja se, että sitä jumpataan tästä näkökulmasta, voi saada sitä tehostusta myös muihin näkökulmiin. Kyllä, huomata, että kyllä. Kannattaa tehdä näin, että tehdään uudella tavalla, niin sitten se vaikutus kertaantuukin, niin sitä kautta juuri näin, välillinen. Juuri. Tärkeä asia ketjussa. Loppuun ehkä vielä sellainen kysymys, jota me aina näissä tietoiskuissa Kirahubin osalta halutaan kysyä. Niin kuin alkuun kysyttiin, keitä te olette, niin voisi Lauri vielä tähän loppukierrokselle pyytää kertomaan, että miksi olet päätynyt tähän hommaan? Miksi teet niitä asioita, joita tänään ollaan keskusteltu? Että mikä on se intohimo, joka saa kellon soimaan aikaisin aamulla ja tulemaan etänä mukana tämmöisiin keskusteluihin? No kyllä siis haluaisin sanoa semmoisia yleviä ajatuksia, kuten esimerkiksi kestävä digitaalinen infrarakentaminen. Ja sehän on tietenkin se on mielessä, että se on niin kuin, että meidän tekeminen, mitä me tehdään, niin että se liittyy osaan semmoista suurempaa merkitystä ja suurempaa kokonaisuutta. Ja se, että me nähdään jo niin kuin monilla muilla aloilla ollaan nähty sen niin kuin autonomian lisääntyminen. Ja mä uskon, että tuolla
etenkin tuolla maanrakentamispuolella, jossa niin kuin tietyllä tavoin on ylipäänsä mahdollista niin kuin autonomisoida ja automatisoida, tehostaa nämä prosessit niin, että ne on niin kuin hukkaa tuottamattomia. Kyllähän se motivoi. Ihan rakennusala on ihan megalomaanisen kokoinen, yksi suurimmista teollisuuden aloista maailmassa. Ja Pohjoismaissa meidän niin kuin osaaminen on ihan merkittävän korkeatasolla siinä, niin kyllä tämä niin kuin motivoi viemään asiaa eteenpäin, niin viemään meidän osaamista maailmalle. Meillä on huipputekijöitä täällä, niin kyllä tämä, niin kuin, tämä on niin kuin tällaiselle maanmittari taustaiselle kaverille, joka on tyypillisesti maanmittaus ja paikkatieto on tällainen niin kuin horisontaalinen ala. Niin sitten kun on itse löytänyt sen tietyllä tavoin sen vertikaalin, missä niitä niin kuin omaan tekemiseen ja omaan osaamiseen liittyvät asiat voidaan niin kuin nähdä semmoisena merkittäviä hyötyjä ja siellä on merkittäviä niin kuin mahdollisuuksia, niin kyllä se motivoi. Hyvältä kuulostaa. Ja tuossa vahvistusta Lauri sun näkökulmalle tuli vaikkapa eilen julkaistussa, oliko HSN uusi visiosarja, jossa keskusteltiin Bill Gatesin kanssa siitä, että mikä on pienien valtioiden rooli, ja siinä Hesari oli nimenomaan kysynyt Suomen näkökulmasta, ja sama juttu, meidän pitää edelläkävijöinä luoda näissä teemoissa ne ratkaisut, ja isompien valtioiden tehtävä on skaalata ne vaikuttaviksi. Kyllä. Miten Kari, mikä saa sinut heräämään aamuisin tämän vähän parissa? No vähän samantyyppisesti kuin edellinenkin, että olen toiminut rakennustoimialalla koko ikäni, ja lähtenyt sieltä työmaalta ja päätynyt niin kuin yrityksien johtoon. Ja tuossa toistakymmentä vuotta sitten aloin tähän teknologiaan sitten painottumaan omien yrityksieni kautta. Ja kyllä se on niin kuin rakentaminen ylipäätänsä, kun luodaan asioita, synnytetään tiloja ja elämisen ympäristöjä, niin se on aina kiinnostanut uuden luominen, innovointi. Ja sitten kun rakennusala on nähnyt sisältäpäin ja huomannut ne mahdollisuudet ja tunnistanut niitä mahdollisuuksia nimenomaan niin kuin sen niin kuin skaalautuman tämmöisen prosessinomaisen mallin luomisen osalta. Et se on niin kuin se, mitä me ollaan niin kuin yrityksessäkin tehty, eli tämmöiset teknologia-innovaatiot. Ja sitten se kolmas niin kuin energianlähde on kyllä tänä päivänä tekoäly. Eli me ollaan yrityksessäkin siirrytty nyt niin kuin sen tekoälyn kehittämiseen, analytiikka ja tekoäly. Me kerätään ehkä, en ole nyt ihan varma, mutta erittäin merkittävä määrä dataa työmailta. Meinasin sanoa, että maailman eniten, mutta en ole varma siitä, mutta paljon, jonka niin kuin päälle meidän järjestelmässä niin kuin tuotetaan parempia työkaluja käyttäjille. Ja seuraavassa vaiheessa, mikä on nyt siirrytty viime vuoden lopulla, ne on lähdetty kehittämään tekoälykomponentteja. Osa-alueita, joissa pyritään automatisoimaan eri työtehtäviä, tämmöisiä dummy-hommia, jotka saadaan sitten eri työntekijöiltä pois, jotta he voi keskittyä niin kuin tärkeisiin arvoa tuottavampiin osa-alueisiin. Tämä on niin kuin äärimmäisen niin kuin kiinnostava, ja tavoitteena on niin kuin automatisoida näitä asioita niin pitkälle vaan kuin mahdollista. Hyvä. Siirrytään tarkastelemaan niitä seuraavia arvonluonnin alueita, mihin ei ehkä rakentamisessa ja kiinteistöalalla aikaisemmin ole päästy. Miten vielä tietoalla? Mulla on ollut ilo työskennellä teidän rinnalla. Mä tiedän, minkälainen kohkaus ja into siellä näkyy toimistolla tuolla BIM-kampuksella. Mutta mites Marko, sulla, miten olet päätynyt alalle? Kyllä, mä olen arkkitehti taustatani ja suunnittelua tehnyt tuossa urani alun, mutta kyse niin kuin se palo tulee siitä, niin kuin tarve niin kuin parantaa, tehdä asioita niin kuin jatkuvaa kehittämistä ja parantamista, ja kun näkee tuossa niin kuin suunnittelussa rakentamisessa, kuinka paljon siellä on potentiaalia. Ja siinä on niin kuin tämä teknologian toinen puoli, että saadaan sitä dataa, saadaan ne analysoitua, suunniteltua ne asiat sillä tavalla, että tiedetään, mitä se maksaa, mikä se laatu on, kuinka se on tehtävissä, onhan se tehtävissä. Mutta sitten toinen puoli on tämä niinku yhteistyö. Se on mun mielestä niinku tavallaan kaksi puolta, että on se teknologia, joka mahdollistaa asioita, mutta se ei toimi itsestään ollenkaan. Eli siinä niinku tietomallintamisessa, tietomallintamisen koordinoinnissa, sen suunnittelun ohjaamisessa, johtamisessa, mitä tehdään, niin
niin siinä on niin kuin vähintään yhtä iso osa, koska se teknologia on se ihmisten yhteentoimimisen niin kuin mahdollistaminen. Ja siinä tulee nämä lean-periaatteet, leanin opit, joka on niin kuin BIM, lean, ja sitten siellä ehkä kolmantena tulee tuo green, eli kestävä kehitys, tämä niin kuin ilmastonmuutokseen liittyvät asiat, jotka tietysti tämä mahdollistaa tietomallintaa. Että kyllä se tässä on, ja vielä toi, niin kuin nyt, me tuotetaan suunnittelussa rakentamisen hirveät määrät dataa, niin kuin tuossa mainitsitkin, ja nyt tällä hetkellä siitä iso osa hukkuu. Niin se, että koneloittavuus, automatisointi mahdollistaa sitä kautta, että se tieto, mikä malleissa on, mitä sinne tuotetaan, saadaan hyötykäyttöön elinkaaren ajalle. Ja tässä on niin kuin valtava kenttä, ja kyllä siinä joka aamu niin kuin huomaa sen, että hei, että tämä homma ei ollenkaan valmis, että meillä on paljon tekemistä, mutta silloin ilo nähdä, että tuntuu, että me ollaan siellä niin kuin oikealla paikalla määrittelemässä ja viemässä tätä alaa eteenpäin. Siellä halutaan ollakin. Kyllä, ja niin kuin kuten kaikki mainitsitte, niin meillä on tällä alalla toimijassa valtava mahdollisuus muuttaa ihan oikeasti meidän yhteiskuntaa globaalisti, että miten kestävä se on, niin mun mielestä se on sellainen asia, joka ansaitsee painoarvoa aina enemmän ja enemmän kuin julkisesti rakennetusta ympäristöstä puhutaan, ja sen vuoksi mekin halutaan Kirahubissa tehdä töitä. Tältä osalta päätään aamun keskustelu ja täältä meidän paneelin puolelta tähän hetkeen, ja tietoisku päättyy muistutukseen siitä, että seuraavalla kerralla tosiaan tietoiskussa Platform of Trustin Vesa Ilmarinen kertoo siitä, että miten nimenomaan tämä data saadaan virtaamaan, mitä tässä panelistitkin äsken alleviivasi. Ja seuraavaksi, niin kuin täältä muutama ovenpaukaus jo kertoi, niin täällä hihat heiluen siirrytään työpajamuotoon. Eli ne, ketkä on meillä Microsoft Teamsin kautta mukana työpajassa, niin lähdetään pyörittämään siellä Miro-harjoituksia ja vielä enemmän syventymään tähän vähähiilisyyteen ja yhteiskehittämään niitä ratkaisuja, joita voidaan tutkia eteenpäin, mitä tänäänkin nousi jo pinnalle. Eli kiitoksia Kirahubin puolesta ja saatesanat myöskin Forum Viriumin puolesta. Kiitoksia, että olette olleet mukana, ja Heidi on tuolla siirtynyt jo työpajan puoleen, niin jatkamme keskustelua siellä. Ja mikäli kysyttävä on, niin Markon, Karin ja Laurin yhteyttä, niin saatte erinomaisia vastauksia näihin kysymyksiin. Kiitos paljon ja mukavaa perjantai jatkoa.